No niin jätkät, kuunnelkaas vissiin. Me ei voida kämmiä. Tää on suunniteltu sekunnin tarkkaan tää homma. Jokaiselle meillä on oma homma. Se. Me. Check. Kohde on tuttu. Menee kikkasilta. Joo. Venataan pari tuntia, että on varmasti tyhjä. Kadut on hiljentynyt. Niin. Yes. Ine mennään takaoven kautta. Lukko ei ole ongelma. Make hoitaa se paris. Laita nyt jumalauta helvettiin se Tinderi. Inessa on ne 2 kameraa sitten. Toinen kuvailee sitä ovea ja toinen takapuolelta. Kalle, sun homma. Se. Ne kamerat. Sammuttaa ne, ettei ne kuvaa, kun me tullaan sisään. Check. Yes. Päästään sisään, liikutaan nopea. Me Maken kanssa ruvetaan tyhjennit vitriineen saman tien. Kalleimmat korut on siellä takahuoneessa. Olvis. Siinä on semmonen numeroittu. Siinä olvis. Ne. Mirkalta saatiin semmosia kodeja, mitä se pomo on käyttänyt. Yksi niistä kai toimii. Ne. Check. Check. Mut jos ei saada auki sitä, niin siirrytään plääni B. Otetaan vaan ne kamat, mitä niistä vitriineistä saadaan. Ne. Ja. Meillä on noin 6 minuuttia maksimissaan, eikö ollut jotain tämmöistä? Niin. Jep, check. Teillä oli munakellot. Check, jep. Mahtavaa. Hane lähdetään sieltä, mistä tultiin Ineekin, siitä samasta ovesta. Joo. Auto on siellä kadun päässä. Jep, check. Sitten kun autot on 3 minuuttia toiselle autolle, vaihtaa autoa, eikö Rane näin? Eikö se ollut? Niin, oli joo. Kyllä. Joo, yes. No niin, hyvä, check. Mut oli kai siinä, hitto kun ei näe mitään, kun se piilollissi kun halkesi eilen mun silmää. Ajattelin, se tänään. Niin, en näkisi yhtään mitään. Niin, no niin, muistakaa, että tää ei ole meidän eka keikka. Jos mokataan, niin se voi olla vikakeikka. Niin, jep. Check. Jokainen hoitaa sovitut juttunsa. Noniin, Roger. Check. Meillä on hyvä plääni. Meillä on tietoa, taitoa. Voidaan tätä homma himaa, niin eletään herroiksi. Niin. Kyllä, check. Noniin. Oliko sinulla siellä Tinderissä tai hyvin misoja?